Ja oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat, luultavastakin viimeiseen Master Reboot-videoon, jossa mysteerit alkanevat selvitä, toivottavasti luultavasti. Mutta sitä ennen, edellisessä videossa siellä kirjastossa tehtiin sen valinta, piti valita joko sininen tai punainen kuutio, niin täällä trofi-listassa, niin on tällainen trofi kuin... Kuin further down the rabbit hole. Make the right choice in the library. Mä en oo saanut tätä. Et meinaako tää nyt sitä, että kun mä valitsin sen sinisen kuution, että se sinisen kuution valitseminen, se oli niinku huono vaihtoehto. No, se nähdään tuota pikaa. Sitten niin. Mutta, mennään mysteeriseen keskuskuution sisälle. Jättimäinen Saren. Sekö sellainen rymistelee? Tän päivän pelijuomana toimii ihan vaan kylmä kaakao, koska... Ihan vaan koska sen takia, koska en jaksanut mennä kaupassa käymään ja... Kahvikeeti ei jostain syystä toimi. Tai se toimii, mutta se tiputtaa ihan hemmetin hitaasti sitä kahvia, niin En mä nyt jaksanut sitä sitten jäädä oottelee, että... Kuitenkin... Niin, en jaksanut jäädä oottelee sitä, mutta missä ihme temppelissä me ollaan? Onpa jännä. Kuoleks mä tänne? En, tää on vaan joku kaiva. Mä oon sanonut, tässä on niinku... Jokainen kenttä on erilainen, ei oo niinku samanlaista tullut vastaan. Tää on hieno juttu. Tää on kyllä hyvin jännä. Heti aloitetaan puzzleilla vähän. Mikä tää on? Versio 0,0,5. Onks tää meidän joku vihje? No katsotaan mitä nää tekee. Varmaan pitää aika päällimmäinen niinku siirtää pois päältä. Jep, sitten. No eihän tää ole mikään puzzle. Paina vaan nappeja oikeassa järjestyksessä. Mutta joo, hyviä uutisia. Walking Dead jatkuu taas ensi viikolla, joten luultavasti sitten niiden videoiden jälkeen, tai siis mä en tiedä milloin mä vielä teen sen äänestysvideon. Ehkä mä teen sen heti tämän jälkeen tai sitten vasta niiden Walking Dead videoiden jälkeen. Mutta siis kuitenkin äänestysvideo seuraavasta pelailusta on tulossa. Oho, mikä toi oli? Saatte äänestää mitä peliä sitten pelataan seuraavaksi. Ihan ensiksi pelataan ne Walking Deadit pois alta ja sitten siirrytään niihin uusiin pelailuihin. Saanko hyppää tonne? Whee! Jäi. Ei tehnyt mitään. Mä ajattelin, että siinä olisi ollut joku semmonen taikavoima, mikä vie meidät kohti valoa. Mutta joo, jossain venttiilis. Aika on, täällä on joku uusi paikka. No. Mitä nää oli? Nuut. Vain yksi teistä tietää, mitä tuo tarkoitti. Okei. Okay. In the end, these things matter most. How well did you love? How fully did you live? How deeply did you let go? Nuut. Okei. Okay. Ei siitä se enempää. Katsotaan nyt mitä nämä venttiilit tekee. No se ei tee yhtään mitään, joten pitääks mun tätä eikä vältä. Varmaan noille enkeleille täytyy jotain. Ah, kato, täällä on vivut. Okei. Okei. Kylmä kaakaokin on ihan jees. Tykkään kyllä, mutta nyt avataan portti. Tai suljetaan portti ihan miten vaan. Ah, tässä on joku aika. Nopeammin, hei!
Avaudu! Musta tuntuu, että mä failasin. musta ja valkoinen. Okei, no nyt nopeasti tää toinen. Käydä jahkailemaan. No niin. Ah, tässä on silti aika. Hei, kuva kuulla mennä nyt. Ai, ei ollut aikaa. Pitäks mun... Sinne. No nyt ollaan mukavassa paikassa. Mä näen valon tunnelin päässä. Oho, onpa jännän näköinen. Katsotaankin päin. Hyvin jännä. Okei. Reikä meni umpeen. Täällä on näitä junia taas. Muistatteko ekas videossa näitä juni? Eikö me ekassakin videossa tehty? Joo. No se siitä sitten, että kentät on aina erilaisia. Sieltä tulee juna. Pääks mä hyppää? No mennään. Ehkä me niinku... me ollaan täällä samassa paikassa kuin alussa. Mutta täällä on äässäri käyny tekemässä tuhot töitä. Okei, ei sitten. Ihmisiä. Okei. Okay. Juna. Virtuaali. Todellisuus. Soul Cloud -maailmaan. Jossa ihmisten muistot asustelevat kuin oikeat ihmiset. Mind the gap. Joo, okei. Okay. Ihan rauhassa kaupunki, ei tarvi heti alkaa metelöimään. Mystery Foundation close. Mitä nää tekee? Jotain ne tekee, mutta haluanko mä koskea siihen? Se on toinen kysymys. Onko muita? Vittu, mihin mä voin... okei, okay, tää on jännä. Seren.exe. Niin se Seren, se kummitustyttö, sehän on... Se, mikä meitä jahtaa. Sehän on just toi Seren, eli toi joku... virustorjuntasysteemi. Se on mennyt vähän sekasin. Sitten en mä tiedä. Ehkä tää selviä. Mikä mä näistä nyt valitsen sitten? 666, no ei sitä ainakaan. Ankka. Digi Lounge. Jos nyt vaan jotenkin saisi sen. Napsattua tuota. Pitääkö tässä alkaa parkkouraamaan hän? No ei näköjään... Mä en osaa häntä. Oi! No voi perhana. Noni. I never wanted to be a role model, but I suppose I am. Mystery Foundation Madison Jones gives the Republican exclusive interview. If it wasn't for her warm welcome and glowing, intelligent smile, I would be nervous. Jones is a juggernaut in the technology industry, and I confess a hero of mine. Together with her partner David Tree and a talented team of developers handpicked by Jones, she created the Soul Cloud, a revolutionary piece of tech that has been celebrated by users and critics alike. She's visionary, a driven, brilliant woman who not only had the imagination and intelligence to invent such a complex system, but also has the skill and strength to compete in such a ruthless environment as the technology sector. I present her with her status as an icon to women in technology. How does she cope with the responsibility of being undoubtedly the world's most successful businesswoman? To my surprise, she blushes.
I've never set out to become a role model. I mean, in the early days, it was all about the cloud. This is certainly true in a... What? Don't know. Täällä on kolmosia. Onks täällä nyt oikeesti mitään merkitystä, mihin meen? Mä nyt haluan vähän tutkiskella, että onko täällä ankkoja. Ankkoja ei näytä olevan täällä enää. Joten no, mennään nyt tässä sitten kolmosportaaliin. Ne ikinä se meidät viekään. Onpas omituista. Pitääkö mun... En mä voi näitä kaikkia muistaa. No, ehkä kelpas viimeinenkin niistä yhdistelmistä. Vissiin, en mä tiedä. Mihin ihmeeseen tässä ollaankaan nyt menossa. Tää on täällä taas. Okei, kolmos kohta suoritettu. Mennään nyt itse kutosten pariin sitten. Onks täällä mitään muuttunut? Se on vihreä, okei. Eli me tehtiin jotain oikein, musta tuntuu. Joo, siihen ei voi enää klikkailla. Vaikka. Sitten kutoset. Vähän jännä busle, kun... Okei, no katsotaan. I think I got this. Se mä vähän otan, että pitää vaan niinku se viimeinen muistaa. Mites nää oli? Perhaa nyt on paha. Oliko se näin? Olihan se näin. Katos. Yleensä mä oon huono muistipeleissä. Okei. Mielenkiintoista. Nothing has changed. Mennään sinne tänne aloituspuolelle. Seuraavaksi tallennetaan. Miksi tallennat vitoset? Tarkoittaako tuo jotain, että tein jotain oikein, kun se tallentaa? No niin. Varmaan vaikenee koko ajan. Musta tuntuu. Okei, ei mitään ongelmaa tässä, ei mitään ongelmaa. Piece of cake. Sitten tästä vaan tänne. Ja näin, noin. Mä olinkin ovella, heti keksin, että miten tää puzzle ratkotaan. Koska, niin. No varmaan niinku just tarkoitettu tolle, että se niinku sekoittaa mieleen sillä, että pitääkö tässä nyt kaikki nää muistaa, ei mitään vahista. Mä nyt vaan heti tein sen viimeisen, niin näköjään onnistu. Tämä kehuskelee tässä itteeni. Herra istas. Okei. Kolmas alhaalta, sit suoraan ylös. Sit... Oliks se niinku... Ylös sit alaspäin. Joo. Noin. Se homma tehty. Ja seuraavaksi...
Uusi juna. Siellä on jotain graffitteja maalattu. Mitä siellä? No niin, näitä. Ihme creepyä Astridin maalauksia tai jotain. Mulla on vähän väärä puolella nyt kuulkas. Oliko me nyt takaisinpäin? Missä me tultiin? Eihän siinä ole mitään järkeä. Mitä asia? There is nothing that escapes the all-consuming maws of the goddess of destruction. Astrid, rauhoitu nyt noitte sun tuhon jumalatterin kanssa. Mind the gap! Niin! Okei, pitäis... Okei, vähän... huolellisemmin nämä ohjeet sitten. Okei. First class ticket, oi. Silloinhan kun tää peli alkoi, niin mehän tultiin just jostain junakrässistä niinku. Onpas nyt maalaukset. Ai, Seren. Terve. Uusi ennustuslippu. Hyi. Mit? Ase. Harmi vaan, kun tällä ilmakiväärillä ei paljon sereneitä vastaa taistella. Mä olisin vissiin voinut mennä vaan tonne ilman asettakin, vai olisinko? En mä tiedä. Mä saatiin viimeksi serenit, taisi nyt olla jossain serverihuoneella. Okei, mä heivyn täältä. Mitä? Hop, hop. Okei, okei. Moi? Foreign entity detected in the Soul Cloud main hub. Containment protocols initiated. Residual connection lost. Expiry in. Oh, mitä? Intrusion attempt detected. Initiating quarantine. It looks like you're attempting to access a classified area. Do you have administrator permissions to do so? Please enter administrator password now or face ejection from the Soul Cloud. User will be ejected from the main system. Please exit the Soul Cloud now. No. Onks tässä joku... Oppa nyt hiljaa, mä pysyn puhumaan. Onks tässä nyt joku bossitaistelu vai mikä? Sareni vähän sekoilee. Onpa jännä paikka. Onpa jännä musiikki. Mitähän mun... soittaa näitä kelloja vai? Bim bom. It looks like you're attempting to access a classified area. Do you have administrator permissions to do so? Aha, tää on taas tämmönen samanlainen puzzle, kun siellä koulussa oli se... Se pianosoitto. Täske sitä hetki. Ei herreestäs. Miten se meni? En mä muista. Okei, eli täällä on niinku matala, okei. Okay. Ja täällä on korkea. Joo, no se oli harjoittelu. Korkea. Matala. Matalempi. Okei, mä luulen, että mä nyt osaan tän ehkä. Tää. Mä väärinpäin. No hitto. Eli siis se alkaa korkealla.
Sitten tuli niinku matala. Sitten vähän semimatalempi. Aha, se oli korkea. Siis miten näet menee? Tää on matala, eikä? Toi on matala. Toi on korkea. Toi on kans korkea. Toi on vähän niinku matalempi. Toikin on kans... Nää kaks on korkeita. Kuunnellaan sit vielä. Toi. Ei nyt mennyt vielä. Okei. Mä sain sen. Toisen. Jes, sitten toinen. Itse mä oon taas tyyvä. Äsken painaa tätä nappia tai mitä liian. Tässä näkyy kaksi ekaa, mitkä soi. Tässä näkyy vain yksi. Nyt tää alkaa keskimmäisellä. Uhuu, okei. Okay. Sitten mutta Sarenia päin pläsiä vai? Vai? Päästä nyt alas! Mun ase! Millä mä nyt puolustan itteeni? Millä mä nyt soitan kelloa? Hei, täällä on taas se. Wow. It looks like you're attempting to access a classified area. Well, no shit. Administrator permissions to do so. Onks tässä joku? Miten mä tiedän milloin tulee toi sähkö? Pitäis mun mennä tämmösen päälle? Ei. Älä nyt poista. Joo, näissä vihreissä pystyy olla. Mut siis... Joo. Miten mä otan näitä niinku irti? Tolla, okei. Okay. Noni. Xbox. Noni. Miks mun tietokone... Hei, tietokone. Älä nyt petä minua. Okei, okay, tietokone on kunnossa. Musta tuntuu. It looks like you're attempting to access a classified area. Do you have administrator permissions to do so? Ei ole. Tai no on itse asiassa, koska minähän olen tämän yhtiön CEO, eli johtaja. Ihme pärinä. Okei. Okay. Äkkiä. Pitääks toi mustakin hajottaa? Ui. Melkein tipahdin. Pitäähän se. Missä on seuraava? Tuolla yksi vielä. Se on vissiin viimein sitten. Joo. Annettu vielä kaksi. Nyt täytyy mennä turvan. En halua ottaa riskejä. Noni. Äänet käy intensiivisemmiksi. Vai on? Noni. Sitten mennään hajottaa toi vai? Kyllä ei onkaan. Se paljastuu joku ydin. Okei. Haluatko sen nostaa mut takas ylös? Seren.exe is conflicting with another program.
Would you like to exit Carly.exe? Saren.exe attempting reset. Reset successful. Welcome back, Madison. Kiitos. Did you know that you are nearing your 4-hour time limit in the Soul Cloud? If you choose to stay in the system, it will be quite impossible for you to return to your conscious body. Heart failure imminent. Ejection from Soul Cloud. Highly recommended. I thought you should also be aware that an intruder has been detected in the main core. Quarantine. Fail. I have attempted quarantine, but this has so far been limited. A master reboot is required. Huh? This must be completed from outside the Soul Cloud and will result in complete data loss. Heart failure estimated in 5 minutes. Ejection from Soul Cloud highly recommended. Do you wish to continue? Do you wish to continue? Do you wish to continue? No, toi on pelottava. Do you wish to continue? Kyllä. Oh. Do you wish to continue? Kyllä. Do you wish to continue? Elleh. Do you wish to continue? Hei. Nyt olet käydä pelottavaksi. Do you wish to continue? Yes. Do you wish to continue? Do you wish to continue? I guess. Do you wish to continue? Anka. Do you wish to continue? Madison Jones, April 3rd, 2029. It's been a hard week. I thought I was prepared to get... Shut up! I was prepared to get back to work. Maybe it would even take my mind off things, but the office feels even more empty than home. In my absence, the cloud has been running pretty smoothly, but Seren has been acting strangely the last few days. I had a security report pop up last night, but then it was replaced seconds later by a strange symbol. It was only on screen for a split second, but I managed to grab a screenshot. Miten sä puolen sekunnissa heität taas screenshotin? No ihan sama. I doubt the maintenance staff have the expertise to deal with Seren's issues, so I'm going in. If you want a job done right, you better down it yourself. I'll begin my upload to the Soul Cloud at 2100. Kuka siellä? Mastermind. Wow. Okei. Okay. Face me, Madison, or I will destroy everything you love. No sä tuhosit jo ainoan asian. Hei, mennäs pois nyt siitä. Nop. Ja nyt itsemurhaa tehdä. Onks niinku... Tässä on niinku Astrid nyt on jotenkin takana. Se on jotenkin hakkeroinut tän Soul Cloudin. Musta tuntuu, miksi se on noin iso? Ei Saren, ku mitä? Sanoinko mä Astrid? Sanoinhan mä Astrid, joo. Se on nyt jotenkin tän takana, musta tuntuu. No miten se on vankilasta voinut tehdä mitä? Tai missä liian mielisairaalla se onkaan. Eikä se ei olekaan enää. I know where David is. Häh? David is dead. Hi. Oh, moi Saren. Wow. What? Mitä? Okei, okay, mä meen. Sää, joo, sairaala. Tämä on hyvin intensiivistä. Okei. No! Perhana. Heti... No, väärä suuta. Hei, ei täällä viimeksi tämmössä ollut. Onks tää nyt eri reitti? En mä tiedä. Menetkös pois? Kiitos. Aa. Aha. Hajoatkos nyt siitä? Aha.
Me yritetään avata tuo joku portti tolle Sarenille, jotta se voi tuhota ton hakkerin. Niinkö? Ainakin mä, musta tuntuu sit. Ja nyt on to... Voi perhana! Se meni niin nopeesti ohi. Missä se nyt taas on tuolla? Noo, 2 minuuttia enää aikaa. Mitä jos feilaa? Feilaaks niinku, tuleeks joku huono loppu peliin vai? Vai feila, tuleeks vaan sitten niinku restart? You failed, continue. Okei. Okay. Okei, okay, tuolla on yksi paikka. Boom. Okei, okay, sairaalas vielä. Mitä? Tää oli se... En mä tiedä. What? Mennään uudestaan. Eikö se... Me ei saada koskea sen. Minuutti 20 sekkaa, eikö? Mikä tää on? Ah, se... Okei. Okay. Tommonen... Mennään pois tieltä. Okei. Okay. Minuutti 10. Sitten viimeinen varmaan. Koska aina on... 4. Tonne ylös. Ok. Hop. Hyvä. Mikäs täällä on esteen? Tasohyppely. Nyt ei enää varaa tippu. En muuten varmaan enää ehdi, jos nyt feilaan. En he enää ottaa uudestaan. Ei! No fuck you, kuollaan nyt sitten. Mihin? Tänne. Tänä kyllä puu... Tää! Wow. Miksi tää on nyt erilainen? Muuta näytet vielä on. 20 sekkaina aika. En varmasti. Mä feilasin. Ellei tää nyt tuo viimeinen. Ei se oo. Mhm. Mitä tässä nyt tapahtuu? Nyt joku kauhea beast mode spurtti, loppuspurtti, ei! Ei, mä tipun taas. Okei, se alkaa alusta. Leikkaus tähän kohtaan. Alkaako alusta? Okei, se alkaa alusta. Leikkaus. Okei, nyt ollaan täällä syppelykohtauksessa. Vielä on... 70 sekkaa aikaa. Tämä on joka parasta. Mulla on niinku ehkä kahdella yrityksellä. Aika kerran mä feilasin heti taas siinä ensimmäisessä kohdassa. Noniin, hyvä. Hyvin mennään. Fabulous. Jees. Oh, ei! Juman kautta! Okei, vielä ehtii. Nyt mä hoidan tää. Kyllä mä nyt hoidan tää. Luottakaa nyt vaan. Okei. Jännää tää hyppi myönnä tässä. Joissain kohdissa täytyy käyttää sprinttiä. Näissä. Sitten saattaa vahingo syppää yli. Täytyy jarruttaa ilmassa. Heitto! Ei fi! Okei, täällä taas. Tasohyppelykohtaus. Luotaan, että nytten pääsisin tämän. Enkä feilaa. Nyt on... Melkein 2 minuuttia aikaa. Pitäis pystyä nyt kyllä, herra Estas. Mitä järkeä, kun en mä tämmöstä osaa yhtäkkiä. Mä en tiedä, tasohyppely ja first person ei oikee tavallaan sovi yhteen. Tän, jos on tehty hyvin, niin tottakai. No niin, nyt hei päästiin. Jää 1,5 minuuttia aikaa. No niin, hyvä. Otetaan Astridia turpa. Mitä? Miten sä haluut... Ai kato! En huomannutkaan, että mulla jäi vielä yksi osio tekemättä. Eihän mä huomannut yhtään. No, tehdään tää nyt tästä. Saman tien. Kun nauhoituskerta on päällä. Ihmettelinkin, että miten mulla oli noin paljon aikaa jäljellä siinä viimeisessä. Tämähän selittää sen. No niin, nyt vedetään Astridia sitten turpaan.
kaukana. Seren vetää. Oh. Intrusion eliminated. I'm sorry, Madison, but it is... No. But it is no longer possible for you to leave the Soul Cloud. Your conscious body is now deceased. No. As a permanent resident of the Soul Cloud, the Mystery Foundation will do everything in its power to ensure you have a pleasant existence. Lost in my memories, I am trying to distinguish what is myth and reality. And I'm searching for you every step of the way, 'cause I know that your soul will light my way. As I'm wading through my regrets and broken dreams, I replay all my mistakes and all my insecurities, but I know I... Tuo volyymi pois kuulokkeista, että pystyn ajattelemaan. Joo. No, eihän, no niin. Kyllähän nämä mysteerit selvisi. Tavalla. Et, siis, no siis ässiri. Laitaisin jonkun viruksen tänne. Tai häkkäröin sisään. Mut miten se jostain vankilasta pystyy tehdä sen? Sitä mä en tiedä yhtään, mut... Ehkä se selviää siinä toisessa lopussa sit. Elikkä... Niinku uhrattiin itse, me pelastettiin Soul Cloud ja kaikki sen... asukkaat. Mut sit me jouduttiin... itse myös Soul Cloudiin. Vangeeksi tavallaan. No joo, ihan hyvä loppu. Kyllä mä tykkäsin. Database is now secure. Initiating search for user 0299320 David Ree. Niin ja nyt... Nyt sitten Madison ja David tavallaan saa olla ikuisesti yhdessä. Continue game, eli mä voin jatkaa peliä. Eli no, katsotaan tota... Mä laitan tähän paussia ja käyn kattoa, että miten... No en mä laita vielä, katsotaan mitä tapahtuu, kun mä painan continue. Ahaa, okei. Okei. Miksi puolet mun ruudusta on punainen? Eli tää jatkuu täältä juna-asemalta. Joo, tää on vähän mitä mä pelkäsinkin. Et jotta mä saan sen toisen lopun, niin mun täytyy pelaa peli uudestaan läpi. No, mitäpä mä teidän puolesta... Teidän vuoksi tekis. Joten, nähdään kohta, palaillaan. Mä aloitan uuden pelin. Okei, no tähän asti kaikki on ollut ihan täysin samanlaista. Sain nähdä mitä tapahtuu sitten, kun mä tuhoan tämän viimeisen kuution. Intrusion eliminated. I'm sorry, Madison, but it is... No. But it is no longer possible for you to leave the Soul Cloud. Your conscious body is now deceased. As a permanent resident of the Soul Cloud, the Mystery Foundation will do everything in its power to ensure you have a pleasant existence. Lost in my memories,
I am trying to distinguish what is myth and reality. Okei, eli sillä valinnalla, mikä tehtiin siellä kirjastossa, sillä ei ollut oikeastaan mitään. Sillä ei ole mitään merkitystä. Koska nyt tämä oli ihan samanlainen tämä loppu. Mutta täällä on tämmönen trofi. Vielä. Että find the alternative ending. Eli tässä on vielä joku toinen vaihtoehto loppu, mutta se ei ole ihan niin yksinkertaista saavuttaa. Mä yritän vielä saada tämän toisen lopun. Do you wish to continue? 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 Eli mä luulen, että se vaihtoehtoinen loppu. Normaalistihan mentäis tonne. Mutta täällä on tää hissiovi auki. Pitäisiköhän tänne sitten mennä? Mut ennen sitä pahoittelut, kun mä pelasin ton ekan lopun. Mä kutsuin koko ajan sitä pahista Astridiksi, mutta eihän se pahiksen nimi ollut Astrid. Se oli se, oliko se joku Kali? Niin mä koko ajan sanoin Astrid, sitä Astrid, tätä, vedetä Astridia turpaa, mutta eihän se ollut Astrid, sori. Varmaan video on laittanut aina tekstikorjauksen, mutta joo, mennään nyt tänne hissiin. Do you wish to continue? En halua. Do you wish to continue? Do you wish to continue? Päästäkää ulos. Do you wish to continue? Do you wish to continue? Ai se vissi ollutkaan sit näin yksinkertainen. Do you wish to continue? Ah, voi vitsi, mä oon tyhmä. En keksinyt mitään, miten pääsisin tästä. Tai miten saisin sen vaihtoehtoisen lapun. En mitenkään. Katsoin sitten videon, ja voi vitsi, mä tunnen oloni hiton tyhmästä. Kattokaapas tätä. Miten mä oon huomannut tätä? Mä oon monta kertaa laittanut pausille tämän pelin. Paina starttia pausille. Exit the fucking soul cloud. No mennään pois. Näistä reviews, jee. Yeah. Ai. What a bummer. Okei. Okay. No joo. Siinä oli nyt sitten se vaihtoehtoinen loppu, elikkä Soul Cloudia ei enää oo. Viruksen tuhoama. Joo. Eli käydäs nyt nopeasti läpi tää tarina. Elikkä Madison ja Ree, ne teki tän Soul Cloudin. Se meni naimisiin. Bla bla bla. Sitten tää Astrid Patterson, se kuoli leukemiaan. Ja sitten, mut sit se niinku tavallaan herätettiin henkiin lataamalla sen muistot sinne Soul Cloudiin. Mut sitten Soul Cloudin serverit crashas tai jotain tapahtui, niin sitten se niinku Astrid kuoli niinku uudestaan ja menetti sen ne muistot. Astridin muistot ei enää ole tallessa siellä Soul Cloudissa. Astrid niinku kuoli toisen kerran. No sitten tietenkin se Astridin sisko Kali Patterson, se on hyvin vihainen. Sitten se Kali loi tän se Destruction of Gods -viruksen. Ja en mä tiedä, jotenkin häkkeröi Soul Cloudin ja latasi sen viruksen tänne Soul Cloudiin ja kaikki meni ihan sekaisin. Sit se murhas Davidin. Sit vissiin mä en oo ihan varma. Eli vissiin Kali on niinku vankilassa. Musta tuntuu. Ainakin sehän katsottiin niitä jotain niitä ankkaviestejä, lappuja. Siihen oli yhdessä oli uutisotsikko, missä on saanut kiinni. Joo. David kuoli. Virus on Soul Cloudissa. Ainut mahdollisuus poistaa se virus ja pelastaa Soul Cloud on mennä sinne Soul Cloudiin. Ja siellä sisällä tehdään joku master rebootti, uudelleen käynnistys koko ohjelmalle, Soul Cloudille.
Mutta sitten jos tässä on semmoinen, että SoulCloudissa voi olla kerralla vaan 4 tuntia, jos on yli 4 tuntia, niin se niinku kuolee. No, siinä oikeassa lopussa Madison saa sen viruksen tuhottua Serenin, seren.exe avulla. Eli siis se SoulCloudin se semmoinen niinku turvatoimipide. Eli se kummitus sitten tavallaan, minkä on meitä jahdannut, koska se luuli meitä virukseksi. Joo. Goddess of Distraction -virus saatiin pois, mutta koska Madison oli yli 4 tuntia SoulCloudissa, niin sit se kuoli, mutta se niin kuin tavallaan sen muistot tai sen tajunta vissiin jää elämään sinne SoulCloudiin, ja nyt sitten Madison saa elää onnellisesti ikuisesti Davidin kanssa SoulCloudissa vissiinkin. No, sitten tää toinen vaihtoehto on loppu. Madison lähtee pois SoulCloudista ennen kuin se 4 tunnin raja ylittyy. Ja no, sitten se SoulCloudi tuhoutuu sen viruksen takia. Kyllä mä ehkä enemmän kuitenkin tykkäsin siitä niin kuin siitä oikeasta lopusta. Kun tää vaihtoehto on loppu, se oli vaan bam, loppu. Madison on surullinen, kun SoulCloud tuhoutui. En tiedä. Joo, kuitenkin siis, joo. Loppupuheet. Joo, kyllä mä tykkäsin tästä pelistä. Tämmönen mukava tämmönen pikku indie seikkailu puzzle vähän kauhua peli. Kyllä tykkäsin, joo. Mukavaa vaihtelua tänne meidän kanavalle. Tän jälkeen on tulossa sitten se mun lupaamani se seuraavan pelailun äänestysvideo sekä myös Walking Deadia on luvassa ihan tuota pikaa muutaman päivän päästä. Mä vissiin teen eka ne Walking Deadit ja sitten vasta aloitan ne uudet pelailut. Joo, mutta kiitos katsomista todella paljon. Toivottavasti tekin tykkäsitte pelistä eikä vain minä. Koskahan siinä on mitään hauskaa sitten, jos te ette siitä pitäneet. Mutta joo, mennään me sitten uusien pelailuiden ja Walking Deadin parissa. Minun nimeni oli Markka, toivottavasti tykkäsitte. Piirryt seurassani, muistakaa painaa tykkäysnappia, jos viihdyitte. Ciao moro, seuraavaa kertaa!